Joo, terve. Linnut laulaa vielä. On kesäinen ilma. Huomenna se lumi vesi saattaa jo luppain vähän. Huomiselle päivälle. Joo, varmaan joku arvellut, että tulikohan se tämä valmetti sitten ollenkaan kuntoon. Niin tästä tehdään pien videonpätkä päivitys. Kyllä se tuli, on nopeutta ja voimaa enempi kuin koko Kuavin pitäjässä. Joo, se on kyllä nyt narahtaa. Se on 14 tonnin tuo kuormo ja niin kuin pohjovaa, niin kyllä narahtaa ylipaineventtiili. Ennen ei kuulunut mitään, kun tuo silinteri pohjas. Eikä jaksana mennä tällä terällä. Ei jaksana mennä, se oli niin onneton tuo pumppu. Näin ottaa koikkeatin vähän tässä nyt männöä. Minä panin yhden aika paksun koivulapin poikittain, niin ei se tuntuna mitään vaikuttavan. Mutta kyllä se nyt minä pystyn hyödyntämään hyvästi tätä puun tuojoa tässä, kun on nopeutta vähän enempi. Enempi mulla nyt ei ole käytössä se tuossa. Tää vielä tehdä siihen pieniä muutoksia. Ja tähän tehdään, että panot samanlaiset tänne nämä. Ja näitä vähän korottoon. Niin tuota pystyn hyödyntämään kansan nyt sitten tässä puunteossa. Tää nämä tehdään ja sitten tuossa kesän mittaan sitä taas jatkoa, sitä sepittelyä. On niin monta projektia, että ei mikään tule valmiiksi. Kyllä se nyt en tiedä sitten, onko se mitoitettu nuo putket ja paikat tuossa pienemmälle öljyvirtaukselle tuossa alkuperäisessä, että vaikuttaako se. Mutta nyt se kyllä pelaa ainakin hyvin. Se on huomattavasti isompi tuo tuotto tuossa pumpussa, mikä mulla on nyt paikalla. Huomattavasti isompi tuo tuotto. Että onko nuo sitten, että lämpikö öljy. Siinäpä on tuon näkkiä, mutta tuskinpa se ehkä näissä minun hommissa ainakaan. Ainakaan hyvin. Pannaanpas tuota. Koitellaan tuossa. Nuohan halakkii nuo koivut, nehän ei. Mutta minä tuossa haluan, oli paksuja kuusia. Tuolla olisi yksi kuusipölökky, kuiva kuusi, niin se on, mutta ei tee hirmuinen paukku, vaan kuuluu, kun ne halakes neljä osa. Mulla oli tässä yksi kuusi. Kuiva kuusi oli, niin se siinä sai kokkella sitä. Mutta kyllä se nyt riittävä nopeus on mulle tuossa. Ei tarvi kovin nopea ollakaan. Pannaanpas tuon valmettiin ja pannaan vähän kierroksia jonkun verran. Jonkun verran siihen. Antaisiko tuohon tuommoinen? Nyt olisi 1800. Olisi nyt kierroksia. Ottaisiko tuosta tuon kuusen?
ne tekee on hyvin pilikkoja tässä, mutta ei on nyt tuo. Tällä on riittävän nopea nyt tämä. Kerkii minun puut nyt tehdä. Kuusi se on jämäkin justissa tuonne. Kuivana. Ei se tämän nopeampi nyt mulle tarvii olla. Narahtaa ylipaineventtiili, vaikkei oo. Tää tuohon laittaa semmonen rajoitin, että se ei mene tuu pohjaan asti tuo. Tämä on tämä kuljetin hyvä, kunhan minä saan sen täydellisesti toimimaan. Oho. Oi oi. Se tuopi sillä väliin tämän puuan. Koitellapas tuota. Pannaan poikittain. Ja se hyvin murta. Tuohan ne tietysti nuo koivut halakkii ihan vaikka kirveellä kokeillamassa. Saako myö porukalla näitä tuohon päivälle? Oh. On aika.
Tämä halakkii kyllä tämä koivu. Vielä toinen tuosta. Tässä jonnilainen kuljetin tuossa, johon tippuis nuo puut. Se täyttää äkkiä tuo. Kyllä se ei paljon vastustele, nyt on siinä voin. Siinä kun olisi kuljetin tuossa, niin ei tarvitsisi noita tuosta alta ottaa sitten koko ajan pois. Tälle minä tien aina noita, kun tein tuossa noita poita, niin kun on tämmösiä ohuvia, niin minä sammutan traktorin ja sitten kun on tää sähkösaha, niin minä tällä pili, jotka saa heittää suoraan tuonne tuossa koen. Sitten kun on joku paksumpi vähän, niin minä heitin aina tuohon ja sitten haloin ne erikseen. Ei tarvi pyörittää tuota traktoria. Näitä kun turha halakoja tänne. Tämä minun taavitrauni Otto, että saa noita paksumpia vielä nostella. Uuni puutuu. Täällä taas halluu halakasta, niin minä sitten halakasen. Noi paksumpi halakas sun yhteydessä. Ei tarvii raktoripiä. Plus ei sovi sauna uuni. Turhaan pyörittää traktoria, aina saa sitten nämä ohemmat. Yeah.
No niin. Tää nuotusta, kunhan tässä nuupittaa tuosta kuormoja ja katkoja siinä ja sitten halakoja. Nyt sinä on sopivasti nopeutta. Tietysti kun olisi vähän ohempi tuo sylinteri, niin nyt se liikkuisi kyllä nopeasti. Mutta eipä tuota sattuu oksanen paksu niin neljäksi kuin halakassa on. Niin männöö kyllä. Semmonen päivitys. Päivitys on tässä Valmetissa. Toivottavasti se nyt minun tarpeen kestää. Onko vuotana mistä? Ei näytä olevan vuotana. Hyvästi tyhjäkäynnilläkin tuon 16 tonnin tai 14 tonnin sylinterin, kun pohjovaa, niin narahtaa kyllä ylipaineventtiili. Pitäis nuo hakata, mutta ei nyt oikein tällä kertaa. Tää vielä tuota selekkiä vähän pottaa. Kävin eilen Joensuussa. Yllätys, yllätys. Jälleen kerran kävin Joensuussa. Mä kävin siellä aikaisemmin ja ihastuin siihen kuushevosvoimaseen moottoriin. Perämoottoriin ja tuumattiin sitä vaihtoa. Minä sitten niin vaihoin tuon 3,5 hevosvoimaisen pois, kun se on tuo tankkaus, niin se on kyllä, ja onhan se pieni totta kai, tuo pitää istua tuo ihan pölöityn. Totta kai se on pieni tuo 410, Suomi 410 on, niin se vaan tuli silloin 4 vuotta sitten, minä se ostin. Tuli vaan silloin ostettua, kun se tuntui, että se uistellessa se on hyvä tuo 3-puolonen, mutta siinä kun on niin onnettoman pieni se tankki, ei kai se ole litrokkaan. Niin, sitä saa olla myötänsä tankkoomassa. Ei kärsi, kun käyvät tuolla toisessa päässä uistelemassa painavaa veneen, niin se on se tyhjä se tankki. Ja tuo siihen sorkkia sitten uutta pensoa. Niin sen etupäässä sen minä kerkeisin kyllä sillä aijosillekin pienemmällä, mutta etupäässä sen takia, että ei tarvitsisi sitä myötä tankata. Tuossa on, mikä nyt on, niin on 12 litran kiintotankki, niin se on kyllä hyvää. Irtotankki, ei kiintotankki, mutta irtotankki. Niin se on kyllä hyvä. Mä eilen kävin kokeilemassa sitä moottoria, niin. Kyllä se hyvin toimii. Minä silloin pelkäsin, kun ostin sen 4 vuotta sitten sen moottorin, niin minä en uskaltanut ottaa oikein, kun sinne ei kovin paljon hintaeroja ole. Sitä 6 hevosvoimasta, se uistelussa mennöi liian niin kovasti, mutta nyt eilen kokkelin, en uistimen kanssa, mutta kokkelin sitä nopeutta, niin on kyllä todella hyvää. Voi jopa pikkusen pistää kaasua, että uisteluun nopeaksi, eikä tärisekään niin paljon mikäli. Ei se kyllä tuu nelitahti hirveästi tärisee, mutta kyllä tosi hyvin toimi. Pitää käydä nyt, arvelin, että huomenna, mutta huomenna on taas vesisain, niin koko parraan päivään sattaa vettä.
taisi ylihuomenna käydä kokeilemassa, sitä uistimen kanssa ensimmäisen kerran uistelemassa, että kun se hauki alkaisi syömään, niin lähettää uistelemaan porukalla. Mä ostin sen tuosta tuon moottorin tuolta Joensuusta konejönnilöiltä. On kyllä minun mielestä on kyllä todella hyvä se henkilökunta, ystävällinen ja auttavainen, niin kyllä täytyy sanoa, että on kyllä hyvä palvelu. Minä en sillä, että niitä kehu, että minä en sitä mittaa sua, enkä ole edes maininnan siellä liikkeessä, että minä tiedän näitä videoita, mutta minä ihan sillä mainin näitä, kun mikä on tosissaan hyvä liike. Olen minä siinä konejönnilöllä niin käynyt jatkuvasti jotain silloin tällöin aina ostamassa. Ja en ole isompaa tainnut ostaa. On se, siinä on hyvä palvelu. Ja tietävät, mitä tekevät. En minä näiltä ketään mainihin näitä hyviä liikkeitä mainihin näillä videoilla, niin en minä niistä mitään hyötyvää ole mulle, enkä haluakaan mitään. Mutta ihan sen takia, että kun on hyvä palvelu. Kyllä. Joo. Tää jatkoo tässä etänä päivänä eikä huomenna kakkehtä. Kiitoksia vaan ja hyvää päivän jatkoa.